Ennen seuraavaa mielikuvaharjoitusta kerron teille hiukan siitä, miksi näitä mielikuvaharjoituksia ylipäätään tehdään. Itse perustan ajatteluni pitkälle vasemman ja oikean aivopuoliskon välisiin eroihin. Viime aikoina yhä useammat neurotieteilijät korostavat sitä, että vasemman ja oikean aivopuoliskon välinen ero ei ole mikään myytti, vaan se on todellinen ero. Heistä ehkä tunnituin on Jan Gilchrist. Hän on kirjoittanut muun muassa kirjan Master and His Emissary, eli mestari ja hänen lähettiläänsä, jossa hän kertoo hyvin laajasti oikean ja vasemman aivopuoliskon välisistä eroista. Hän korostaa sitä, että me länsimaisessa kulttuurissa olemme ajautuneet tilaan, jossa oikeastaan elämme vasemman aivopuoliskon tyranniassa. Meillä on siis kaksi aivopuoliskoa, jotka näkevät maailman eri tavoin. Vasen aivopuolisko on kuin tarkentava linssi. Se analysoi, pilkkoo asioita osiin ja yrittää hallita ympäristöä. Se on puoli, joka tekee listoja ja murehtii aikatauluja. Se ikään kuin tulkitsee sanoja sanakirjaomaisesti, eli on kiinnostunut sanojen tämmöisestä sanakirjamerkityksistä. Oikea puolisko taas näkee kokonaisuuden. Se on yhteydessä kehoon, tunteisiin ja tähän hetkeen. Toki myös vasen puoli käsittelee tunteita, mutta se yrittää rationalisoida ja järkeistää myös tunteet ja saattaa jäädä vatvomaan tunteita kapeasta näkökulmasta käsin. Oikea aivopuolisko ei suorita, vaan se on tietoisesti läsnä ja katsoo asioita laaja-alaisesti ja käyttää symbolista ja metaforista kieltä. McGilchristin mukaan mielenrauha syntyy siitä, kun nämä kaksi puolta tekevät yhteistyötä, mutta usein arjen kiireessä vasen puoli jää päälle ja maailma alkaa tuntua suorittamiselta. Ja meidän yhteiskunnassa arvostetaan enemmän vasemman aivopuoliskon vahvuuksia, tehokkuutta ja tuottavuutta, kaiken mittaamista, teknologian hallintaa. Tämä johtaa siihen, että elämme jatkuvasti päässämme. Mielikuvaharjoituksilla pyrimme vahvistamaan nimenomaan tätä oikeaa aivopuoliskoa. Vasen puoli, kun ei ymmärrä metaforia tai symboleita kovin hyvin, se haluaa näitä kirjaimellisia totuuksia. Mielikuvaharjoittelu ikään kuin kutsuu oikean puolen leikkiin, mikä palauttaa sen roolia kokemuksen hallitsijana. Tästähän nimenomaan Gilchrist kirjoittaa, että oikean aivopuoliskon tulisi olla tämä mestari. Aivan samoin somaattiset harjoitukset ja luovat menetelmät vahvistavat tätä aivojen oikeaa puolta. Tarkoitus on se, että me parannamme oikean ja vasemman aivopuoliskon välistä yhteistyötä. Vasenta ja oikeaa aivopuoliskoa yhdistää corpus callosum, eli aivokurkiainen. Tällä aivokurkiaisella on kaksinainen merkitys, eli se pyrkii sekä parantamaan eri puoliskojen välistä informaatiokulkua, mutta paradoksaalisesti se myös tietyssä määrin estää tätä kulkua, jotta aivojen oikean ja vasemman puoliskon erilaisuus säilyisi.
Seuraavaksi menemme sitten itse mielikuvaharjoitukseen. Seuraavassa harjoituksessa maadoitumme ensin aistimella kontaktipintoja, jonka jälkeen keskitymme hetkeksi hengitykseen ja tämän jälkeen teemme mielikuvaharjoituksen, jossa keskitymme eri aistimodaliteetteihin. Muista, että olet oman kehosi paras asiantuntija. Voit keskeyttää harjoituksen koska tahansa, jos se tuntuu liian haastavalta. Ja toisaalta kannattaa myös sopivassa väärin haastaa itseään. Eli puhutaan niin kutsutusta rohkeasta tilasta. Eli on hyvä mennä sinne rohkeaan tilaan, eli sinne epämukavuusalueelle välillä erilaisissa harjoituksissa, jos haluat, että tämä sinun oma resilienssisi vahvistuu. Tämä harjoitus tehdään istuen. Eli hae aluksi hyvä, rento, mutta ryhdikäs asento tuolilla. Voit vaikka hakea sitä hetken aikaa. Anna sitten silmiesi sulkeutua, jos se tuntuu hyvältä. Tai vaihtoehtoisesti voit antaa katseesi levätä yhdessä kiintopisteessä luomien ollessa hieman raollaan, katse suunnattuna alaviistoon. Seuraavaksi pyydän sinua aistimaan hetken aikaa jalkapohjeesi kontaktipintaa lattiaa vasten. Ehkä tunnet lattian lämmön tai viileyden. Kuka tietää, ehkä tunnet sukkiesi pehmeyden tai karkeuden. Tai ehkä tunnet kengät jaloissasi. Seuraavaksi pyydän sinua siirtämään huomiosi reisiin ja pakaroihin. Tunne tuolin tai alustasi antama vakaa tuki suhteessa niihin. Aisti, miten tuoli kantaa kehosi painoa vaivatta. Seuraavaksi pyydän sinua aistimaan selkäsi kontaktipinnat. Selkänojaa vasten, jos nojaat selkänojaa. Miltä tuntuu selkänojan pinta selkääsi vasten? Ehkä tunnet selkänojan lämpötilan, kovuuden tai pehmeyden. Tunne myös kätesi kontaktipinnat, tuolia tai kehoasi vasten. Ehkä nekin tuntuvat painavilta tai ehkä kevyiltä.
Miltä tuntuu niiden kontaktipinta alustaa vasten? Nyt voit antaa painovoiman huolehtia sinun kannattelustasi. Sinun ei tarvitse jännittää yhtäkään lihasta kannatellaksesi itseäsi. Olet nyt tässä täysin tuettuna, kannateltuna. Olet täysin turvassa. Nyt pyydän sinua suuntaamaan huomiosi hengityksesi luonnolliseen rytmiin. Sinun ei tarvitse muuttaa sitä mitenkään. Se on hyvä sellaisena kuin se on. Voit olla hengityksesi lempeä todistaja. Ehkä tunnet vatsasi ja rintakehäsi pienen liikkeen sisäänhengityksen ja uloshengityksen aikana. Ehkä aistit ilman lämpötilan sisäänhengityksessä ja uloshengityksessä. Ja ehkä jopa pystyt havainnoimaan niiden lämpötilaeroa. Muista, kaikki mitä tunnet on ok ja hengityksesi on hyvä sellaisena kuin se on. Kuuntele hetki hengitykseen mahdollisesti liittyviä ääniä. Ehkä ne kuiskaavat sinulle rytmillänsä sitä, että kaikki on hyvin. Aisti seuraavaksi sydämesi aluetta. Saatat jopa tuntea sydämesi sykkeen. Jos et, niin sekin on ok. Ja jos haluat, voit ehkä kuvitella tuntevasi sen rytmin. Tiedä, sydämesi syke on juuri sellainen kuin sen tällä hetkellä kuuluu olla. Seuraavaksi pyydän sinua kuvittelemaan mielikuvissasi kämmenellesi jonkin hedelmän. Se voi olla vaikka aurinkoinen, kypsä appelsiini tai mehevä päärynä tai ihan jokin muu hedelmä. Anna mielikuvallesi hetki aikaa kirkastua kaikessa rauhassa. En tiedä, mikä hedelmä kämmenellesi ilmaantuu. Vain sinä sen tiedät.
Nyt pyydän sinua tarkastelemaan sen väriä. Onko se syvän oranssi? Onko siinä häivähdys keltaista tai vihreää? Tai ehkä se on aivan jonkin muun värinen. Huomaa hedelmän pinnan elävä pintarakenne, sen pienet värimuunnelmat ja mahdolliset huokoset. Ja ehkä jopa huomaat, miten valo heijastuu sen kaarevalta pinnalta. Seuraavaksi mielikuvissasi aisti hetki sormillasi hedelmän karkeaa pintaa tai sileää pintaa. En tiedä, millainen pinta tällä hedelmällä on. Ehkä se on hienoisesti vahamainen tai sileä. Entä sen lämpötila? Voitko tuntea sormillasi tämän hedelmän lämpötilan? Tunne hedelmän paino kämmenelläsi. Seuraavaksi pyydän sinua tuoksuttamaan hieman hedelmää. Voit ehkä kuvitella murtavasi hedelmän pintaa tai kuorivasi sitä. Ja sieltä pursua raikas, ehkä pirskahtelevan kirpeä tai makea tuoksu. Juuri tälle hedelmälle ominainen aromi. Se on puhdas ja hajuaistia herättävä tuoksu. Seuraavaksi voit maistaa mielikuvissasi hedelmästä pienen palan. Ehkä tunnet kielellä sen mehun samettisen makeuden tai hapokkuuden tai jonkin muun maun. Vain sinä tiedät, miltä tämä hedelmä nyt maistuu. Ehkä voit jopa aistia hedelmän rakenteen tunnun suulaessasi ja kielelläsi. Anna tämän aistimuksen hetki viipyä suussasi ja täyttää mielesi ilman mitään kiirettä. Päästä nyt lempeästi irti hedelmän mielikuvasta. Voit vaikka laskea sen johonkin sivuun. Nyt palauta huomiosi takaisin omaan hengitykseesi. Tunnet jälleen sisään hengityksesi ja ulos hengityksesi sinulle ominaisen rytmin. Muista, hengityksesi on hyvä sellaisena kuin se on.
Aisti jälleen kehosi turvallinen laskeutuminen alustaansa vasten. Tunne, kuinka maan vetovoima vetää kehoasi puoleensa. Kun olet valmis, voit alkaa liikutella hieman sormiasi ja varpaitasi ja voit muutenkin vaikka vähän venytellä tai hieman liikuttaa kehoasi, kuunnella, mitä se haluaa nyt tehdä. Nyt voit avata silmäsi ihan omaan tahtiisi, jos ne olivat suljettuina. Ja aisti ympärilläsi oleva tila. Havainnoi ja aisti hetki kehoasi. Huomaa, onko olosi jotenkin muuttunut. Onko kehosi ehkä jonkin verran rennompi? Onko mielesi ehkä hiukan avarampi? Muista, että kaikki jälkituntemukset, mitä harjoitus tuo tullessaan, ovat ok. Joskus tämän tyyppinen harjoitus voi tuottaa miellyttäviä tuntemuksia ja joinakin päivinä voi olla, että kehosi ei osaa rentoutua, vaan tuntemukset voivat olla joskus jopa epämiellyttäviä. Kaikki tunteet ja tuntemukset, joita tämän tyyppinen harjoittelu tuo tullessaan, on tärkeää oppia hyväksymään oman itsen ilmentyminä. Ja ne voivat vaihdella eri päivinä ja eri ajankohtina. On tärkeää löytää itsellenne sopivat harjoittelumuodot, jotka auttavat sinua pääsemään kiinni oikean aivopuoliskon viisauteen.